Hirvi! Se olisi herkutteluhetki hampaattomalla läskillä tässä ja tarkoitus olisi tällaista maistaa. Panda, la kupala, minttu. Normaali minttu ja minttusuklaata. Availlaanpa pussutta ja kokeillaan molemmat sieltä löytää. Huomaa väriin. Joo. Mikäs otethan tästä minttu sitten ensimmäisenä. Näin minttu tuoksu. Ja minttu maistuukin. No. Okei, herkullista. Kelaanpa sitten tätä minttusuklaata. Tämäkin on oikein herkullista. Kyllä tätä pussukkaa voi suositella ihan kaikille, jos minusta tykkää. Arvosanaksi voisi antaa sille 4/5, kun oli kuitenkin hyvin maukkaita. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni punainen paholainen. Oi. Tekipäsi hyviä. No, hyvää tiistai-aamupäivää kaikille. Se on morjens.